olisi koko kansa saanut siunausta. Itse keskustaa asukkaana ja vähän nuorisovahtinakin, kun ei tuo alkoholi ja tupakkakaan maistunut, yritti olla kiltti urheilija nuorukainen, niin tuli vahdittua vähän sitä toimintaa ja tarkalleenkin tiedän sen miten ne asiat meni, eli mullahan on ystäviä tässä elokuvassa, joita haastatellaan, poliisipäällikköä, kirkkoherraa, sosiaalijohtajaa ja tietenkin Kaisua ynnä muuta, eli mä olen yksi neuvontaja siihen elokuvaan, ketä voidaan kuulla siinä asiassa. Ja elokuva tosiaankin kertoo siitä 60-luvun radikalismista, sanotaanko niin, mutta meillä Oulussa se ei ollut väkivaltaa, vaan se oli näiden uskon liikkeiden keskinäistä kamppailua väestä ja ainakin kaksi tämmöistä uskon liikettä kohdisti toisiaan kohtaan sitä aktiivista häirintää ja yksi on tietysti tämä meidän vallalla oleva Tornionjoki-Laakson liike, mä en sano sitä nimeltä, mutta kaikki tietää sen, mistä on kysymys. Ja sitten tietenkin Heinosen sisarukset oli ja teistä kaikki tunsi heidät henkilökohtaisestikin. Ne tilanteet kärjistyi siihen, että mäkin olen siinä elokuvaan, kun antoi juttuja, niin maininnut, että kun Uudellakadulla kokoonnuttiin kaksi kertaa viikossa rukoushetkiin ja puheita kuuntelee, niin siellä sitten tietenkin tuotiin esille Heinoslaisliikkeen negatiivista puolta ja sitten ikävä kyllä samaa tapahtui Haukiputtaan kirkossa ja niin se tapahtui Hailuodon kirkossa, eli Jukela Erkki istui muistaakseni mun vieressä ensi illassa ja Rauhala Erkki toisella puolella, kun oltiin tosiaan ensi illassa. En tiennyt minkälaisia lausuntoja he olivat antaneet siitä, että oliko aikomus polttaa näitä kirkkoja ja kaikkia muuta, mutta mulla on henkilökohtainen varma tieto siitä asiasta. Nyrkkeliä kaveripoliisi Haukiputtaalta. Esimerkiksi Haukiputtaan kirkkoa oli vahtimassa silloin talvella jopa siellä teltassa siellä jäällä, että kyllähän se, se pelko oli, että siihen kirkkoon kohdistus väkivallan tekoja. Ja kyllä Rauhala Erkki oli silloin, hyvä ystäväni, oli poliisipäällikkönä ja kyllä hän siihen reagoi niin paljon, että vahtia oli. Ja mähän esitin sen jälkeen, kun mä näin eka kertaa sen elokuvan, niin esitin, että siitä pitäisi tehdä semmoinen todellisempikin kappale sitten jälkeenpäin, että kyllä se uhka oli todellinen. Eli meistä moni, jotka siinä elokuvassa on, niin olisi pystynyt ihan täysin todistaa sen, että uhka oli olemassa. No, sitä ei tehty. Jokela Erkki oli elossa vielä. Ja sen takia sitä ei tehty, että Erkki on joukostunut pois. Ja me ollaan Rahalla Erkin kanssa tästä asiasta juteltu monen kertaan, kun hän käy mun luona. No, sitten tämä Hailuodon kirkko on yksi, joka... Meillähän on kirkkokuvien tekijä, mutta hallituksen jäsen Kari Holma tuolla takana. Niin se on se mysteeri, joka vaivaa aikaa montaa semmoista ihmistä, jotka eli silloin sitä keskustaa elämää ja sitä uskonliikkeiden keskinäistä kähinnää.
Ainoastaan kirkossahan oli tämä tervaustoiminta menossa ja siitä on virallisiakin tutkimuksia, tietoja tehty, että se olisi lähtenyt sitten se, siitä tervauksesta se, että joku olisi heittänyt tulitikun tai natsan sinne sitten tervajoukkoon ja se olisi lähtenyt, mutta sitten on niitä hurjimpia väitöksiä, että se salama iski sinne maarajaan, mutta kaikki me tiedämme, että kun salama iskee, niin kyllä se kirkon torni on se ensimmäinen, johon se iskee. Sillä ne on semmoisia asioita. Toivottavasti tuota elokuvan tekijät niin ottavat sen esille uudelleen se asia ja selvitetään sitten meiltä, jotka vielä on elossa, että miten se oli. Mutta Jokela lausuu siinä, että ei ollut minkään, tässä elokuvassa ei ole minkäänlaista uhkaa haudutaan kirkon palolle, mutta sitten kyllä viranomaiset oli ihan toista mieltä. Ja siellä suojelu oli menossa. No, siinä elokuvassa tulee väläyksiä siltä oikeudenkäynnistä. Ja nekin on sitten semmoisia osittain salaisia asioita, että mä itse esimerkiksi en osallistunut niihin, mutta kun kuuntelee niitä juttuja siellä, niin hypittiin rivien yli ihan oikeasti, mutta vakuutuksesta saatiin rahaa ja sehän on hyvä, että ainoa saa kirkon pystyä, niin sehän se on se tärkeä asia. Mutta kannattaa kriittisesti suhtautua niihin lausuntoihin, mitä tuossa on. Minun lausunnosta on leikattu pois ne osat nimenomaan, mitä minä nyt tässä kerron, että viranomaiset vahti kuitenkin. Että mä voin sanoa Salenius Pekka, Kari tunsi Pekka ainakin. Niin Pekka oli, Holmahan on sitten kirkko pihalta melkein kotosi. Poliisi vahti sitä, että kirkkoa esitytetään ja siellähän mellakota käytiin ja se liike, Torniojoki Laakso liike, niin sitähän on myös Ruotsin puolella ja se joukkohan kävi täällä myös ja sitten elokuvassakin on mukana vielä pitkiäkin haastatteluja antamassa tästä maailmanlopun alku Oulusta. No, onneksi sitä ei ole alkanut vielä ainakaan. Siitä ei ole kuin 50 vuotta, taitaa olla tarkalleen aikaa. Oliko se 68 vuotta? Muistako, tai aina muistako näistä? Niin. Et sä muista sitä. Anu voi muistaa paremmin. Mä oon ollut 67 Oulu. Niin, joo. Sä olit silloin Oulussa, mä muistan sen. Jonkinnäköistä hurinaa, mutta silloin se ei niin kuin mitenkään. Mutta tässä elokuvassa annetaan ymmärtää, että me keskusta-alueen nuoret olisi aiheutettu se rähinä, mutta se ei pidä paikkaansa. Eli se joukko, joka tuli tuolta ympäristöstä ja maakunnista Uudelle kadulle seuroihin ja he sitten tulivat sinne keskusta-alueelle Sokosparkille esimerkiksi, jossa se viimeinen kahakka oli. Se oli aikaisemmin. Niin, oli se 7, joku se. 66 oli jo. Tai 66, joo. Kuitenkin se aikaa. Minä olin viimeinen, joka lähti henkilöautolla Sokosparkilta silloin pois. Ja munkin autoon tartuttiin kylkeen kiinni ja yritettiin kaataa mun auto, niin mä suurin piirtein silmät muun muassa ajoin kirkkoa kohti. Että ei jäänyt onneksi kukaan alle, mutta pakko oli lähteä pois, kun se oli semmoista painaa. Mutta tosiaan ei ole keskusta-alueen nuoret sitä aiheuttanut, se on fakta. Minä olen itse ollut vahtimassa ja nuorisokahvilan perustajana esimerkiksi, että tiedän tarkalleen keskustan nuorten toiminnan. Siellä ei ollut semmoista väkiä. Uskovasti hommaa, mutta kaksi lahkoa siinä oli, tai ei ole lahkoja, vaan kaksi suuntausta. Mutta tämä nyt tästä.
Oulussa kirkkokadulla pelataan monisatapäinen nuorisojoukko aiheuttanut mellakoita. Rehtori Aune Heinonen, se että pidätte hartauskokouksia suljettujen ovien takana.